Oon yrittänyt, mutta ei musta näköjään ole siihen. Kaikki puhuu tasapainosta ja suuntauksista elämässä, mutta en mä osaa, enkä jaksa. Pakko saada hyvät arvosanat. Pakko opiskella, jotta tulevaisuus loistaa. Joo, helppo se on sanoa. Ei musta taida olla siihen. En mä näköjään oo ihan muiden kaltainen. Kaikilla on omat piirit ja ryhmät. Eihän kukaan ole pyytänyt istumaan heidän seuraan. Toisaalta en haluaisikaan. Hyvät elämäntavat, hyvä mieli. Syö terveellisesti, kasvat isoksi, mieli pysyy virkeänä, bla bla bla. No joo, ehkä sitä voisi joskus kokeilla, mutta en mä tiedä mistä aloittaa. Mitä jos mulla vaikka olisikin paljon ystäviä, tai tyttöystävä, tai jaksaisin tehdä läksyjä ja opiskelisin innolla? Tai mitä jos pelaisin korista jossain jengissä ja olisi kaikkia muita harrastuksia? Ja sen päälle vielä instat, faset, twitterit, snapit. Miten ihmisille riittää aikaa kaikkeen? Tuntuu, että monet muut tekevät kaikkea, mutta miten? Mulla ei tunnu riittävän aika mihinkään. Haluaisin ymmärtää, miten muut sen tekee. Miten ne löytää sen tasapainon? Haluaisin tietää, mistä on kyse. Haluaisin oppia, mutta en mä tiedä miten. Joten yleensä luovutan.